Hyvät katselijat ja kuulijat, paljon julkisuutta saaneet Särkäniemen delfiinit ovat viime tietojen mukaan alkaneet syödä. Tämä on sinänsä hyvä merkki. Mä olen vähän ihmetellyt tätä delfiinien pitkää matkaa, tämä aikamoinen matka. Lentokoneessa kuitenkin, että olisi luullut nyt lähempääkin paikka löytyvän. Mutta no, se näkee sitten, mikä tämä tilanne oli. Mutta tästä on paljon kirjoiteltu, että onko tämä sopiva paikka lainkaan, että siellä on erilaisia skandaaleita ja näin päin pois ollut tässä sijoituspaikassa, mutta onko ne sitten kaikki totta, mutta vaikea sanoa.